Eli moi vaan taas kaikille, se on Ode tässä, niin kuin varmaan huomasitte jo. Eli tosiaan, tää on mun 300 tilainen spessu. Mittäin minä oon, varmaan otsikostakin jo huomasitte, mä oon mennyt ottaan tatuoinnin mun 300 tilainen spessun kunniaksi. Mulla on 300 tilaajaa, mä oon niin kiitollinen siitä, että te ootte tilannut mun kanavaa, kattonut mun videoita ja siis tää on aivan uskomatonta niinku. Mä näytän sen tatuoinnin kohta, se on tossa mun kädessä. Ja joo. Mä tosiaan halusin kiittää kaikkia, jotka on tilannut mun kanavan. Joskus edes kattonut yhdenkin videon multa. Tykännyt mun videoista, kommentoinut. Niin se on saanut mut tähän pisteeseen, että mun kanavaa on tilattu näin paljon. Mä oon niin kiitollinen teille kaikille, jotka on tilannut. Mutta nyt koittaa se suuri hetki, mitä te kaikki olette odottanut, nimittäin. Mä aion paljastaa mun tatuoinnin ja joo, mä oon tosiaan 14-vuotias ja menin ottamaan tatuoinnin ja että tää on ollut vähän hankala asia, että tää on ollut hankala niinku kertoa, mutta niinku no joo, ja mun äiti ei ihan tykännyt tästä, mutta se nyt on toissijainen asia, mutta tässä se on. Eli tosiaan toi kuvastaa niinku mun itseäni aika hyvin, että niinku toi on osa mua. Se on niinku kaunis tatuointi mun mielestä ja niinku ihan niinku siistiydenkin se puolesta niinku aika hyvin tehty. Mut niinku ehkä eniten se niinku kuvastaa niinku mua ihmisenä siitä, että minkälainen minä olen ja tulen olemaan. Mutta no, ei mulla ollut niinku muuta, että mä halusin vaan kertoa, että mä oon ottanut tatuoinnin teidän kunniaksi. Teidän kaikkia, jotka on tilannut mun kanavaa, mä oon ottanut tatuoinnin teidän kunniaksi. Muistakaa se. Mutta tää video oli varmasti tässä. Muistakaa tykätä tästä videosta, kommentoida ja pistää kanava tilaukseen, jos te ette ole vielä tilannut ja tykännyt ja kommentoinut, niin tehkää se nyt, koska road to 400 subs, se on nyt päällä. Ei mulla enää muuta, se oli Ode. Morjens.